ei mulla varmaan lähde taas tilaajia, mutta se ei haittaa mua, koska jos ne ei kestä kuulla tosiasioita, niin ei sitten. Terve rakkaat kaverit, nyt tulee tällainen kooste kaikesta tällä viikolla tapahtuneesta, ei mun elämässä, vaan poliittisesti. Jos et halua kuunnella poliittisia asioita, niin älä myöskään klikkaa semmosia otsikoita, missä lukee, että aiotaan käsitellä tällaista. Tai esimerkiksi, edellisellä tai sitä edellisellä, mä en tiedä missä järjestyksessä mä nyt julkaisen näitä, mutta videolla siinä otsikossa lukee vittu, niin todennäköisesti siinä videollakin tullaan sanomaan aika monta kertaa vittu. Että jos joku ei kestä sitä, niin älä klikkaa sellaista videoa, jossa jo otsikossa sanotaan vittu. Kiroilen just niin paljon kuin haluan. Basically. Ja mun mielestä oli ihanaa, että Lee Andersonkin sanoi vittu, koska... Basically. No niin. Elikkä aloitetaan siitä, että Sanna Marin luopuu puheenjohtajuudesta, mikä on superhyvä juttu Sannalle, koska sitä on niinku lööpit piinanneet tai juorulehdet piinanneet, iltapäivälehdet piinanneet. Ihminen saa elää, niinku, ei se tarkoita, että jos olet pääministeri, että sun pitäisi niinku istua aittoa kotona aina kirkon penkillä. Ja tiedättekö, Sanna toi aivan uutta, ja nyt Suomi tunnetaan paljon paremmin maailmalla, koska Sanna teki Suomelle loi tosi hyvää imagoa. Sellaista imagoa, mitä nyt nämä uudet vaalit sitten niin kuin romuttaa tietysti, mutta me ollaan vähän takapajulla kieltämättä. Ja mä otan muuten tästä kommentointimahdollisuuden pois tästä videolta, koska mä en jaksa mitään niin kuin persutrolleja, jotka käy kirjoittamaan, näin kävi ja Sanna Marin on paska, vitun kommunistit, koska niin kuin, tässä on taas kyse siitä, että kyvyttömyydestä ajatella syvästi. Nyt kun jos tulee hallitus, joka on oikeistolainen, eli persut, kokoomus ja keskusta lähtee siellä mukaan, se olisi niin kuin pahin vaihtoehto, ja se voi tapahtua, mutta toisaalta keskustan ei kannata lähteä siihen, koska ne äänestäjät, ketkä jäi keskustalle, niin ne ei lähtenyt persuille sen takia, koska ne ei ole niin oikealla, niin ne saattaa, ne voi olla, että jos keskusta lähtee tällaiseen porvarihallitukseen, niin nämä äänestäjät saattaa lähteä SDPlle, että mä en keskustana lähtisi tuon hallitukseen, mutta taas toisaalta ne saattaa saada sellaisia juttuja läpi, mitä ne ei edellisessä saanut, ja saattaa saada takaisin niitä oikeistolaisesti ajattelevia keskustalaisia. Mutta mä itse aina koen persut semmoisina katkerina ihmisinä, jotka syyttää muita omasta onnettomuudestaan. Koska niin kuin ihan oman kokemukseni mukaan, kun olen matkustellut ympäri Suomea sellaisella persualueella, niin hirveän semmoista niin kuin ilmeetöntä, kylmää porukkaa. Ja kun niin kuin persujen sloganhan on, että maahanmuuttajia ei haluta Suomeen tai vaikeutetaan niiden pääsyä, niin tässä ei ikinä ajatella sitä, että eikä maahanmuuttajat ei halua tulla enää Suomeen. Että tässä niinku ajatellaan, että me ei haluta niitä, mutta entä jos kukaan ei halua enää Suomeen? Esimerkiksi ukrainalaiset niinku ovat mieluummin valinneet Viron, koska kulttuuri on lähempänä heitä, heillä todennäköisesti osuu sukulaisia siellä, vaikkakin palkat on hyvin paljon pienemmät, mutta he valitsevat silti sen. Tiedättekö? Ja yleensäkin silleen, että jos niin ei mietitä sitä, että jos sä oot pakolainen, niin ei se ole silleen, että kaikki haluaa Suomeen. Heillä on vaihtoehtoja ja osa sitten hakee Suomeen. Tai mä en tiedä, että onko se silleen, että jotenkin sitten jostain isossa vastaanottokeskuksessa, sanotaan vaikka Kreikassa, niin sitten laitetaan, että te lähette Suomeen ja tälleen. Mä en tiedä, miten tää menee, mutta anyways, jos Suomen tilanne on vaikea, niin kukaan ei haluakaan Suomeen. Et pitää niinku ajatella sitä, että ei niinku sitä, että me ei haluta niitä, vaan pitää myös tajua se, että ne ei halua eikä tulla Suomeen. Ja sitten on sellainen juttu, niinku mitä kokoomus sanoo olevansa ilmastotoimien puolesta puhuja, mutta sanotaan nyt, että jos tulisi porvarihallitus, niin
koska ei se, että saa hetkellisesti vähän lisää tuloa, mutta kun tässä on kauaskatseiset seuraukset, esimerkiksi jos nytten sitten niinku luonnonsuojelua ruvetaan vähän rajoittamaan ja enemmän niinku ajatellaan silleen niinku taloudelliselta kantilta, niin se saattaa hetkellisesti nostaa kyllä niinku taloutta, mutta siinähän on sellaiset seuraukset sitten, että se myöskin kiihdyttää ilmastonmuutosta ja sitten just tällaisista viljelystä sun muusta tulee mahdotonta. Että se niinku hetkellinen huokaisu, niin se tulee olemaan, tiedättekö, vain hetkellistä. Se tulee olemaan hetkellistä. Että ne, jotka ajattelee, että joku vasemmistoliitto ja SDP, ne on niin kommunisteja, niin no joo, siis siinä määrin, että ajatellaan muita, niin kuin olemme hyvin epäitsekkäitä ihmisiä, jotka äänestämme näitä puolueita, vihreitä ja RKP:ssäkin on suomiruotsalaisissa hyvin niin kuin vasemmalla ajattelevia ihmisiä, ja se on siitä, että olemme hyvin epäitsekkäitä ihmisiä yksinkertaisesti, että ei ole silleen ajatuksena mikään, että minun täytyy minä, vaan tässä niin kuin moni on joutunut luopumaan siitä omasta sen takia, että tilanteet paranis. Ja meillä on edelleenkin sota, pandemian jälkimainingit. Sitten mun mielestä oli hauskaa, mulle rupesi niin kuin yksikin tyyppi, ketä mä en tunne, mutta hän rupesi niin kuin pommittaa mua Instagramissa hetken niin kuin vastasin hänelle, mutta sitten mä tajusin, että tämä on ihan vitun turhan kanssa, että nyt on vähän liikaa luettu iltapäivälehtiä eikä ole itse tehty tiedon hankintaa. Mutta hänen argumenttejaan oli, että me vaan velkaannutaan koko ajan lisää ja että nämä on niin kuin kaikki velka on SDP ja vassareiden vikaa. Niin mun mielestä se oli tosi hauskaa, koska niin kuin ihan internettiin Googleen, kun kirjoittaa, että Suomen velkaantuminen, niin siellä löytyy tosi hyvät taulukot, miten Sipilän hallituksessa, missä oli kokoomus, keskusta ja persut, niin lainaa on otettu ihan huolella silloinkin. Ja mitä sillä on ollut seuraukset? No sitten, kun tulee oikeasti tarve lainalle, niin se näyttää hirveän semmoiselta, että nyt otetaan lainaa, vaikka silloin, kun ei ole edes tarvittu varsinaisesti lainaa. Niin silloin on sitten sitä otettu. Tämä on sitä populismia, tiedättekö. Ja mun mielestä on niin paha, että ihmiset vaan uskoo tähän, koska niinku en mä ole huolestunut. Mä en ole huolestunut tästä tilanteesta. Nämä ihmiset ampu itseään omaan nilkkaan, kun ne äänesti näin. Ei niiden tilanteet tule paranemaan. Kun maahanmuuttajien mahdollisuuksia Suomessa vaikeutetaan, jotkut saattaa tulla opiskelemaan Suomeen koulutuksen, koska vaikka ne tulee rikkaista perheistä ja ne on ollut paremman koulutuksen, ne tulee Suomeen, mutta sitten kun Suomeen jääminen on vaikeeta, ne lähtee muualle, ne hakee sen koulutuksen vaan Suomesta ja lähtee muualle töihin, vaikka sairaanhoitajat. Et niinku, nämä on semmosia asioita, että niinku itselle aiheutetaan vahalla. Et sen takia mua niinku huvittaa jopa tää, että tilanne tulee menee vaan niin surullisen typeräksi sen takia, että ihmiset ei pysty ajattelemaan syvästi, vaan ajattelee itseäni uhriutuu ja luulee, että heille tämä pandemia-aika on ollut vaikeita. Vittu, kaikilla on ollut vaikeita. Meillä oli maailmanlaajuinen pandemia, josta seurasi vielä Putinin sekoaminen ja sota. Että niinku, ihmisten niinku semmoinen kyky ajatella on tosi suppeeta ja se on tosi kurjaa, mutta myöskin niinku voi olettaa, että tämä ajatuksen suppeutuminen on yksi syy. Mä saan uskaltaisin väittää, että joku TikTokissakin hengaaminen, niin se supistaa meidän ajatuksia, kykyä ajatella, koska sä vaan pläräät sitä TikTokin algoritmit, ne kiinalaiset on sulle laittanut sinne, että mitkä jutut myy. Se, niin kuin jos foliohatu laittaa päähän, niin voisi ajatella, että tää on kiinalaisten tapa tehdä länsimaista tyhmiä ja he ovat onnistuneet. Itse en ole avannut muuten kuukauteen TikTokia, edes mä niin kuin yleensä mä käyn vaan julkaisen siellä juttuja ja en siellä ole sitä. Mun mielestä Instagramissa on paljon parempaa sisältöä. Reelsseissä toki sielläkin
tosi outoja videopätkiä, missä ihmiset väittää ihan sellaista niinku huata. Mut nyt ne on niinku varmaan, tai mä huomasin, että muutkin oli valittanut siitä, että ne vissiin korjas sen tilanteen, mut sellaista niinku fake newsia. Mut joo, siis kyllä mä veikkaan, että toi TikTok on niinku tyhmentänyt ihmisiä ja rehellisesti sanottuna, ja sen seuraus on tämä ihmisten kyvyttömyys ajatella syvästi ja katsoa kauas ja ajatellaan vaan itseä, jolla silleen tosi ajatellaan, että sinulla on se, sinun elämäsi on sitä vaikeinta. Ja sitten toisekseen niin kuin tämä pandemia-aika, kun oli sulku ja ihmiset on ollut yksin tai keskenään, niin sitten ehkä vielä liikaa just netti edelleenkin, mutta myöskin silleen, että kun siinä on sitten oltu yksin, niin kun sä oot oman pään kanssa, niin joskus siinä alkaa tietty katkeroitumaan. Ja näin, niin ja sitten jos näkee videoita, kun pääministerillä on hauskaa ja sitten itse on niin kuin tosi katkeroitunut, niin on sellainen niin kuin aasinsilta, että niin kuin mitään järkiperustetta mä en näe ihmisille, jotka äänestää perussuomalaisia. Siinä on mun mielestä kysymyksessä semmoinen, että luullaan, että asiat menee toisin ja oma elämä paranee, mutta ei tule paranemaan. Siis tämä tilanne tulee menee huonompaan ja sitten varmaan syytetään, että mut kun se edellinen hallitus sössi nämä asiat, niin sen takia ei se ole niin. Edelleenkin suosittelen just katsomaan niitä, että miten on velkaannuttu ennen pandemiaa. Että mun mielestä pandemian aikaan ja sen jälkimainingeissa velkaantuminen on ollut ihan hyvä asia. Sillä on saatu ylläpidettyä meidän yhteiskuntaa ja vähän niitä koloja paikattua. Sellaista niin kuin on varmasti ollut paljon hyötyä. Yrittäjille esimerkiksi, ja no en mä edes tiedä, mihin kaikkea sitä lainaraa laitettiin, mutta niin kuin, et on varmasti ollut hyötyä, kuin että ei olisi otettu lainaa ja ruvettu leikkaamaan korona-aikana. Ei vittu. Ja sitten niin kuin korona-aikaa, kun ihmisille lähti työpaikat, niin totta kai se työttömyys näyttää siinä ajassa isommalta, ja sitten kun tietysti meni yrityksiä konkkaan, niin siitäkin jäi seurauksena ihmisiä työttömäksi. Että niinku, niinku nämä lukemat on silleen vähän virheellisiä, kun niitä, just niitä niinku hallitus syytetään siitä. Että kuitenkin tilanne on ollut tää. No, mun mielestä mä kuitenkin itse nyt asun Norjassa ja on muuttumassa tästä sitten Osloon, että minkä takia mua kiinnostaa, jos minä olen muuttumassa pois tämmöiseen paikkaan, missä nojataan vahvasti vasemmalle. No, syy on siinä, että minä välitän muista. Kyllä. Shocking. Mä oon vasemmalla ja mä välitän muista, mitä mä sanoin aiemmin. Me vasemmalla olevat välitetään muista. Me välitetään yhteiskunnasta, me välitetään luonnosta. Me ei uhriuduta, koska meidän ongelma on meidän ongelma ja muilla on myös ongelma, me sisäistetään se. Mutta persoja äänestäneet varmasti kuvittelee, että tilanteet tulee muuttumaan ja ulkomaalaisia ei enää tule, ja toivottavasti ulkomaalaisia ei tule. Tiedättekö? Mä toivon sitä, koska sitten tosi moni paikka ajautuu kriisiin. Koska on sellaisia töitä, mitä suomalaiset ei tee. Ei tee. Ja sitten kun niin yritetään saada työntekijät, ei oo. Että täytyy ajatella silleenkin, että mitkä on ne seuraukset. Sitten, että jos Riikka Purra vihaa ulkomaalaisia sen takia, että Tampereella häntä ahdisteli joskus jotkut miehet bussipysäkillä.
osataan myös valmistautua siihen, mitä tulee. Että hän tulee niinku yllätyksenä kaikille näille oikeille äänestäjille, että mitkä ne seuraukset tulee olemaan. Että niinku heillehän tämä tulee olla shokki. Ei meille. Me ollaan niinku valmistauduttu nyt tähän. Ja me osataan nyt väitellen valmistautua tähän. Mutta ne, kenelle, niinku, ketkä luulee, että heidän elämänsä tulee paranemaan jotenkin hurjasti ja kaikki tulee menee ihanasti, niin heille tää tulee olemaan shokki. Et kaikki tämmönen, että äänestetään jotain TikTok-staraa ja eikö sinne jonnekin kuortaneelle tulee nyt sitten semmonen energiajuoma suihkulähde, mitä sinne varmasti moni on toivonut. Siitä oikeasti hyötyy. Että joo, että jos sua ahdistaa tää tulevaisuus, niin älä ahdistunut, vaan tärkeintä on ehkä just hyvä, että ahdistuu. Ja sit niinku rupee miettimään sitä kokonaiskuvaa ja niitä seurauksia ja aina voi lähteä pois Suomesta. Onneksi, onneksi. Aina voi lähteä sellaiseen maahan, missä on tilanteet paremmat ja sit voi palata, kun paranee tilanne ensi vaaleissa, tilanne tulee olemaan täysin tuo. Sitten tulee taas niinku kellaattamaan ympäri, kun nämä taavetit täällä sekoilee. Et varmaan niinku, jos siellä on keskusta, persut ja kokoomus, niin nehän tulee riitautumaan keskenään. Et Purrakin on niin sellainen ääripään ajattelija. Et tota, ja semmoinen, niinku, että hänellä ei ole kovin hyvää argumentointikykyä. Niin ei niinku kokoomus. Kokoomus on kuitenkin sellainen herrain kansanpuolue. Ei kansanpuolue, herrain puolue. Niin tota, ei, ne ei lähde sellaiseen, kun ne on niinku liian ylpeitä sellaiseen, mitä taas Purra harrastaa. Et siinäkin, kun Marin ja Purra väitteli sormet pystyssä, niin Orpohan siinä naureskeli vieressä. Et ei ne lähde tommoseen, ne on liian niinku sivistyneitä tommoseen. Et kyllä mä silleen, en mä vihaa kokoomusta, kyllä mä ymmärrän kokoomuksen ja siis mä ymmärrän heitä. Mä niinku, esimerkiksi jos siellä olisi SDP, kokoomus ja vihreät hallituksessa ja RKP, niin mun mielestä se olisi ihan kiva. Et en mä niinku kokoomusta 100% vihaa. Mut persut on mulle sellainen aivan no-go area. Et tota, näin. Tässä oli mun mielipiteet ja katsaus tämän viikon tapahtumiin. Ja tosiaan, älä ahdistu. Tää on vaan 4 vuotta.